Moi moi kaikille. Moni on kysynyt, että missä viipyy Eija-ajatukset. No, tulin tähän ennen joulua tervehtimään teitä ja toivottaa hyvää joulua. Mulla on ollut paljon kursseja, jotka on päättynyt, luentoja, olen livenä kohdannut ihmisiä ja sitten tuolla netissä, verkossa, Zoomissa kohdannut yksilöitä. On ollut aika kiireinen, mutta ihana kuukausi, koko tämä joulukuu. Ja ihmeellisiä asioita on tapahtunut ihmisten elämässä ja ihan päivittäin saa rukoilla erilaisissa tilanteissa olevien ihmisten puolesta ja luottaen siihen, että Jumala vastaa, kun me hänen puoleensa käännytään, niin Jumala vastaa hänen aikataulussaan ja hänen tavallaan. Se, minkä Jumala näkee hyväksi. Ja se ei useinkaan tule tälleen niin kuin me toivotaan, vaan Jumala on niin mahtava isä, että hän antaa sillä lailla, että hän myös kasvattaa meitä. Ja hän lähestyy jokaista, joka häntä tarvitsee, joka häntä pyytää avuksi. Ja lisäksi tietenkään en ole täällä somessa ollut nyt sillä lailla, koska Sisis, eli tämä sisäisen lapsen hahmo, on ollut täällä joulukalenterin luukkuja aukaisemassa. Ja teille, jotka ette vielä Sisistä tunne, niin hän on tällainen hahmo, joka kuvaa meidän jokaisen sisäistä lasta. Ja usein pienessä lapsessa nämä piirteet korostuu. Eli Sisis on sisäinen lapsi, on se aito. Hän kyselee, hän miettii, hän pohtii. Hän ei mieti, millaiselta hän välttämättä näyttää, vaan hän spontaanisti ilmaisee itseään. Hän kyseenalaistaa. Hän haluaa myös nähdä hyvän. Ja tämä viimeinen piirre on juuri se, jota mä omassa työssä ja omassa elämässä myös yritän pitää yllä, koska kaiken ikävän ja haasteellisen joukossa on aina todella paljon hyvää, sellaisia asioita, mistä me ollaan kiitollisia. Mutta usein me ei hyvinä päivinä niitä huomata. Ja siksi mä uskon, että sen takia meitä johdatetaan usein myös niihin ikäviin tilanteisiin tai haasteisiin, että me voitaisiin nähdä elämän perusarvot, mitkä on kaikista tärkeimpiä. Kun teen verkossa töitä ja myös livenä ja sitten kun jaan somessa täällä, niin aika usein meta ja muut ilmiöt kehottaa siihen, että nyt kun teet noin ja näin, nyt kun julkaisisit tätä ja tuota, niin saavuttaisit enemmän seuraajia. Ja tämä on ihmismielelle sellainen ansa, johon helposti asiassa kuin asiassa jää kiinni. Eli me lähdetään jotenkin paikkaamaan meidän rakkaudettomuutta tai arvottomuutta tai niiden kokemusta sillä, että me saataisiin katseita niin kuin itseemme, yritykseemme tai meidän tekoihin tai johonkin meitä. Että me kaivataan rakkautta, arvostusta ja merkitystä elämässä. Mutta media, some on todella petollinen väylä siinä mielessä, uskallan sanoa näin, että se haluaisi määrittää ja muotittaa, mitä on menestynyt elämä. Millaista on se elämä, jota niin kuin olisi hyvä tavoitella. Ja viime päivinä, viime vuosina, ehkä viimeisen 10 vuoden aikana mä oon ymmärtänyt, että se on todella petollista. Se ei täytä meidän tyhjiötä, joka sisällä on. Ja usein se haastaa vielä meitä vertailemaan ja jollain lailla semmoisen eri puraan jonkun kanssa, koska se haluaa vastakkain asetella. Media syöttää koko ajan lööppiä, jossa herätetään meissä se, että kenen puolella olet, kumman puolella olet, mitä valitset
ja sitten siellä soditaan keskenämme. Herätetään pienemmistäkin asioista sellaista vastakkainasettelua. Ja uskon, että tämä ei ole Jumalan tahto, vaan tämä on toinen vastavoima. Tämä on vihollisen voima, joka haluaa meitä eri puraan. Jumalahan antaa meille vapaan tahdon. Jumala on se, joka antaa rakkauden lahjan meille täydellisenä. Me saadaan sen vapaaehtoisesti ottaa vastaan. Jumala ei vaadi. Jumala vihaa syntiä. Hän toivoo siksi, että me käännyttäisiin Jeesuksen puoleen, että hän voisi lunastaa meidät pois siitä synnistä. Se ei tarkoita sitä, etteikö me tehtäisi sen jälkeenkin syntiä. Me ollaan ihan hamaan kuolemaan asti. Tehdään syntiä. Tehdään sitä, mitä me ei haluttaisikaan tehdä. Mutta kun me on Jeesus otettu lahjana vastaan, hän on puhdistanut omalla kallisarvoisella verellään meidän sydämen. Ja se on Jumalan työ. Me ei voida siihen tehdä mitään. Se on vaan lahja, joka voidaan vastaanottaa. Eikä me hyvien tekojen kautta päästä Jumalan valtakuntaan, vaan ainoastaan uskossa Jeesukseen, Kristukseen, että kaikki on niin kuin jo tehty valmiiksi. Tämä, jos mikä, on huikea juttu. Tämä on se, josta media voisi kirjoittaa, josta lööpit voisi pursuta. Miettikää, syntyi neitsyöstä lapsi. Jumala lähetti itsensä, oman poikansa ihmiseksi. Ja tämä Jumala nöyrtyi alemmaksi kuin kukaan ihminen. Hän otti koko maailman, kaikkien aikakausien ihmisten synnit. Hän kuoli ristillä, hän sovitti ne. Hän kuoli, hän ylösnousi ja on tällä hetkellä Isän oikealla puolella rukoilemassa meidän puolesta. Ja mitä Jeesus opetti viimeisinä hetkinään ennen kuolemaansa? Hän opetti ja toisti rakkauden kaksois- tai kolmoiskäskyä. Että me otetaan Jumala vastaan, se Jumalan rakkaus. Että me rakastetaan Jumalaa kokonaisena. Ja toinen yhtä tärkeä on se, että me rakastetaan lähimmäistä niin kuin itseä. Me ollaan samanarvoisia. Vaikka se toinen olisi eri mieltä, se on Jumalan silmissä rakastettu. Jumala haluaa armahtaa sen, että tämä ihminen ottaisi vastaan Jeesuksen. Tämä pistää pienelle paikalle, koska mulla ei ole mitään tuotavaa Jumalalle, vaan se on vaan sellainen, että mä saan vastaanottaa. Ja kun mä näen, että tuo toinen ihminen on aivan sama arvoinen kuin minä, niin mikäs minä olen tuomitsemaan, mikä minä olen syyttämään tai mikä minä olen viemään niin kuin katkeruutta elämässäni. Kun Jumalan tahto on rakastaa joka väylää, joka verkoston kautta. Tämä, jos mikä, on mahtava juttu. Tämän päivän media ja lööpit antaa otsikoissaan aina sensaatiohakuista viitettä. Se oikein niin kuin pienemmästäkin asiasta jotenkin se henki siellä, mikä on, haluaa, että me oltaisiin niin kuin toisiamme vastaan. Ja tämä on juuri se, mistä Jeesus pyysi, että rakastakaa toisianne, siunatkaa vainoajenne, siunatkaa, älkää kirotko. Jumala, joka on rakkaus, haluaa aina yhdistää. Pyhä henki on rakentava ja yhdistävä henki. Mutta se vastavoima, sielun vihollinen, on se, joka haluaa, että me alettaisiin riidellä. Ja se vaikuttaa myös tässä maassa, tässä maailmassa. Jeesus tuli ihmiseksi. Meidän on ehkä helpompi ottaa vastaan Jeesus lapsena, viattomana lapsena. Meidän on helppo ajatella, että lapselle on helppo antaa niin kuin lahjoja tai jotenkin lapsi on helppo hyväksyä. Mutta yhtä tärkeää on hyväksyä Jeesus ristiinnaulittuna, kidutettuna, runneltuna. Ja todella vaikeaa on ihmiselle ymmärtää, että minä olen se. Minun syntieni takia Jeesus on kuollut ristillä. Mutta tämä, jos mikä, on vapauttava uutinen. Tämä on se, joka saa meidän henkemme iloitsemaan.
Se henki, joka Jumala on meihin asettanut. Pyhä henki tulee siihen, kun me otetaan tämä syntien anteeksi antaminen vastaan. Uskotaan, että Jeesus on tällä hetkellä noussut ylös ja taivaassa. Ja se, jos mikä, on maailmankaikkeuden suurin uutinen. Se on ilo uutinen, joka voi vapauttaa ihan jokaisen. Tämä ilo-uutinen on joka päivä meillä mahdollisuus ottaa vastaan. Syntiemme sovitus. Ja joka pienessäkin asiassa, kun meitä jotenkin aivan yllytetään vihaan toisiamme vastaan, niin vihan sijasta me voidaan valita rakkaus. Me ei inhimillisesti kyetä rakastamaan, ei itseämme, ei toinen toisiamme eikä Jumalaa. Mutta kun me otetaan tämä evankeliumi vastaan lahjana, Jumala tulee meidän sisään Pyhän Hengen kautta ja hän opettaa niissä pienissä asioissakin, että me voidaan aina valita se rakkaus. Rakkauteen kuuluu nöyrtyminen, kuuliaisuus. Nöyrtyminen ei tarkoita nöyristelyä, mutta nöyrtyminen tarkoittaa sitä, että mä jätän asiat Jumalan haltuun. Mä uskon, että Jumala on oikeudenmukainen ja ei niin, että mä ajattelen, että Jumala kyllä tuomitsee tuon väärintekijän, vaan minun tehtäväni on siunata häntä, että hänkin ottaisi vastaan Jeesuksen. Enkä minä ole mikään arvioimaan edes, että kuka on ottanut Jeesuksen vastaan ja kuka ei. Jumala on se, joka sen lopullisen, joka on istuttanut ensinnäkin sen siemenen jokaiseen ihmiseen ja joka sitten vaalii sitä, joka synnyttää uudesti ylhäältä ja joka vie loppuun asti taivaan valtakuntaan. Tällaisia iloisia uutisia ja tätä ennen kaikkea toivon sun jouluusi, että sä saat sydämeesi rauhan ja ilon. Ja nautitaan läheisistä, rakkaista ja huomioidaan se lähimmäinen, joka ehkä tulee vastaan, jolla ei ole niitä toisia ihmisiä. Ne pienet eleet, se hymy, hyvä tahto, halaus, pieni lahja tai joku pieni kuunteluhetki, niin se voi olla äärimmäisen tärkeä asia. Jeesus tuli jokaista varten. Ennen kaikkea hän tuli pelastamaan ne, jotka häntä tarvitsee. Ja usein, kun elämä on hyvin, kun kaikki on yltäkyllin, me ei muisteta Jumalaa. Sitten kun tulee vaikeuksia tai haasteita, yksinäisyyttä tai jotakin, niin silloin me tullaan tarvitseviksi. Ja tämä on Jumalan armoa, koska silloin Jumala lähestyy meitä, kun me häntä halutaan, että hän lähestyy. Ja Jumala on tehnyt aina sen aloitteen. Jumala ensin rakastaa. Ja me voidaan kokea se monellakin tasolla, se Jumalan rakkaus, muun muassa lähimmäisen kautta. Oikein iloista joulua ja uutta vuotta ihan jokaiselle.